Oh my god, siis aina kun mä menen sen keikoille, niin mun on pakko huutaa koko keikaa. Ja mä en edes kuule, mitä se laulaa, mä haluan vaan huutaa. Niin, sulla ei mitään väliä, et kuuleeko siellä mitään. Niin, koska se tyyppi on siellä. Ihan sama, vaikka se ei laulaa itse niissä biiseissä. Ja sit kannattaa aina kurottaa mahdollisimman korkealle sen lavalle, koska siitä saattaisi niinku saada kiinni sen keikä, se vetää sen alas. Vaikka sä oot siellä perässä, niin silti aina käsi täällä. Joo, joo, sit jos haluaa nähdä paremmin, niin sit vaan kyynärpää taktiikalla siitä. Niin ihan sama, ketä muita ihmisiä siellä on, kaikki naamaa niinku tälleen vaan. Niinpä, ja siis kyllä. Sä oot niin oikeassa. Tänään puhutaan mun päivässä fanittamisesta. Fanitus tarkoittaa sanana ihailua tai ihannointia. Et sä omistaudut tosi paljon sille sun asialle, mitä sä fanitat, ja sä niin kun seuraat kaikkea, mitä se tekee. Se fanittamisen kohde voi olla mitä tahansa, niin urheilujoukkueesta julkisuuden henkilöön. Joku artisti tai joku Justin Bieber. Mä fanitan ihan täysillä Britney Spearsia. Mä oon fanittanut sitä ihan sikapitkään. Oikeastaan siitä asti, kun sen Blackout-niminen albumi tuli. Meillä kaikilla on vähintään se yksi asia, mitä me seurataan innolla ja mielenkiinnolla. Halutaan omistautua sille. Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä fanittanut ketään tai fanitaanko mä tällä hetkellä ketään tai mitään muuta kuin suklaata. Mä ajattelin aina, että mä en ole mikään fanittaja-ihminen, että mä jotenkin dikkaa fanituskulttuuria, että jotain ihmistä pidetään parempana kuin muut, koska se tekee jotain asioita tai sillä vaan sattuu olla kuuluisuutta. Mut sit mä katsoin mun huoneeseen. Led Zeppelinin juliste. Nirvanan juliste. Sitten Billy Idolia. Santa Cruzia. Slashia. ACDCia. Elikkä vaikka mä sanon, että mä en niinku fanita, niin näköjään mulla on aika paljon tämmöstä random fanikamaa mun huoneessa. Siis aikaisemmin fanitus meinasi sitä, että joku rock-tähti tuli jonnekin yhdelle keikalle kerran vuodessa siihen yhteen kaupunkiin. Ja sitten sinne meni kaikki, siis ihan kaikki. Aikaisemmin lapset halusi olla rock-tähtiä, mutta nykyään ne haluaa vaan istua kameran eessä ja kertoa porukalle omasta elämästä, joka on minusta tosi outo. Mä oon itsekin saanut niinku kokea sen, kun joku fanittaa mua. Mutta siis mä muistan ennen kuin mä aloitin Summerissa, ja silloin mulla ei ainakaan ollut mitään faneja, paitsi ehkä mun äiti, jos sekään. Niin mä muistan, että aina kun joku julkki sanoo, että voi vitsi, mä rakastan mun faneja, bla bla bla, niin siinä tuli sellainen ennen sellainen fiilis, että vitsi, toi on feikki, että oikeesti niin lopeta ajoisi, kuka usko sua niinku. Mä myös huomannut, että ihmisellä on hyvin jännä tarve saada fanitusta osakseen ja sitä huomiota ja ihailua, mitä nämä julkisuuden henkilöt saavat. Mä en ymmärrä, niin kuin, että minkä takia jotkut pitää vloggaajia julkisuuden henkilöinä, kun ei ne... Ne on ihan tavallisia ihmisiä. Mut sit kun on tavallaan saanut itse kokea sen, miltä se tuntuu, kun joku oikeesti niin tulee silleen, että vitsi, sä oot jees ja mä oon kattonut kaikki sun videot ja kaikkea tämmöstä, niin kyllä siinä tulee sellainen niin kuin oikeasti sellainen fiilis. Se lämmittää oikeasti tosi paljon. Sitten sen takia moni varmaan just pyrkii sen julkisuuteen, että itsekin saisi tätä fanitusta osakseen ja tunteen siitä, että on tyketty ja suosittu. Mä kyllä pystyn kunnioittamaan ja ihailemaan jotain ihmisiä, jos ne tekee jotain tosi siistiä, mitä mäkin haluaisin ehkä tehdä. Mut niinku sellainen fanitus, että vaan niinku menee sellaisiin hypertiloihin, kun ajatteleekin jotain toista ihmistä, niin mä en vaan niinku, mä en pysty siihen jotenkin. Esimerkiksi kun Zayn Malik lähti siitä One Directionista, niin ihan oikeasti siis tosi moni niinku itki. Ehkä saattoi tipahtaa kyynel tai toinenkin, kun Zayn Malik lähti One Directionista, mutta ne ei ollut mun kyyneliä. Ei ollut. Siis kesällä, kun mä olin tanssis tuolla Live Aid uusi lastensairaala konsertissa, mä näin myös Adam Lambertin ja mä olin silleen, hei, voidaan ottaa yhteiskuva. Ja mun ääni ei varmaan ikinä tärissy niin paljon. Siis sen jälkeen, kun se kuva otettiin ja me oltiin heitetty ylävitonen, niin mä kävelin pois ihan silleen naaman pokerinaamana. Mä menin mun pukuhuoneeseen, mä purskahdin itkuun. Mä olin jotenkin niinku... Se tilanne oli jotenkin niin semmonen pysäyttävä. Mutta minun mielestä jo kaikilla pitää olla rajansa. Porukka nukkuu stadionin ulkopuolella teillä tässä viikon ennen kuin itse keikka on edes tullut, joka on musta on varsinkin ihan hullua. Mä en onkin hyvä varmaan miettiä, että mitä vaaroja fanituksessa voi olla. Niin helposti ihan tää sun fanittama asia tai henkilö voi muovata sun mielipiteitä ja käytöstäsi. Joskus pienempänä mä katsoin Hannah Montanaa. Tähän on Montana jossain haastattelussa puhui siitä, että hän ei tykkää porkkanoista. Jolloin siitä tuli suuri sellainen juttu, että kukaan ei syö enää porkkanoita, koska hän on Montana sanoi, että hän ei tykkää. Eli tällä en tiedä, miksi mä muistan tämän. Sitten on myös niitä ihmisiä, joilla se fanitus menee, en nyt sanoisi, että yli, mutta aika niin kuin pitkälle.
ne tietää suunnilleen, missä niiden fanituksen kohteet asuu. Haluis repiä silkentä fanittaa tyyliin paidan pois päältä silleen, tää on mun, mä kehystän tän ja mä laitan tän semmoseen pommin varmaan lasikaappi komero, vähän niinku Mona Lisan. Niin, kaikki menee ihan sekaisin. Siksi vaan juoksen ja tynii muita ja... Mutta laittaa se kamera pois, älä kuvaa, hei! Ja esimerkiksi, jos sä meet sanomaan vahingossa jollekin Harry Potterin ihmiselle, että vitsi, mä oikein kiinnostaa Harry Potterit yhtään. Ja siis mä meinasin oikeasti saada niinku turpaani tältä kyseiseltä henkilöltä. Se on silleen, anteeksi, mitä? Mä en kuultu tätä. Mä olin silleen, mitä? Et, siis se on vaan mun mielipide. Fanitus on kuitenkin yksi mielestä semmonen niinku tärkeä asia, joka antaa ihmiselle voimaa tietyssä mielessä. Please alkaa ajatelko, että fanittaminen on noloa, koska mä oon monesti kuullut niinku juttu, että jonkin mielestä jonkun toisen fanittaminen on ollut noloa. Siinä ei ole mitään järkeä. Miksi mä saan fanittaa sitä, missä mä tykkään? En mä voi sille mitään, että mä tykkään jostain. Vitsi, kenet mä tykkäsin, kun Justin Bieber. Okei, no mä arvostan tosi paljon erilaisia muusikoita ja mä arvostan tosi paljon kaikenlaisia erilaisia staroja. Sellaisia staroja, kuten vaikka Nelson Mandela ja kaikki, jotka on tehnyt jotain tärkeää. Mä tykkään fanittaa ihan niinku oikeita ihmisiä. Esimerkiksi joku mun luokkatoveri. Mä saatan fanittaa sitä tosi paljon, koska se on niinku tosi hyvä tyyppi. Miksi kaikki ihmiset aina fanittaa sellaisia ihmisiä suunnilleen, mitä ne ei ole ikinä nähnytkään? Miksi et sä voi fanittaa vaikka sun opettajaa? Okei, se olisi vähän outoa. Henkilökohtaisesti mä fanitan kaikkia mun päiväläisiä, teki juontajia. Silloin pienenä mä katsoin niitä silloisia summerijuontajia ylöspäin, että vitsi ne oli niin kuin korkeammassa asemassa kuin mä oon, ja mä katsoin, että ne oli siistejä tyyppejä. Nyt mä vähän niin kuin ite oon mukana summerissa ja mä en tiedä, miten mä oon eksynyt tänne. Muistakaa fanittaa summeria ja mun päivää ja kaikkea. Mä fanitan Jussua. Jussua siellä ruudun takana, joka katsoo tätä tällä hetkellä. Mä fanitan sua, koska sä oot aivan mahtava tyyppi. Okay.